älykotilaitteita. Tuommoinen TUA-standardin mukainen Wi-Fi-verkossa toimiva älypoltin, missä on erilaisia värisävyjä ja sitten valon värin vaihtoa. Sitä voi ohjata myös tämmöisellä liiketunnistimella, mikä on langaton patteritoiminen. Ja jos ajattelee tämmöisellä, että haluaa ohjata tuota poltinta, niin pitää muistaa, että se on Wi-Fi-verkossa molemmat, mutta kaikki automaatiot, esim. Laitat jotakin ajastuksia tai tämän ohjaamaan, ne käy sitten tuolla TUAn palvelimella, mikä voi olla Kiinassa tai Euroopassa. Ja siinä tulee useamman sekunnin viiveitä, koska se kyselee. Mutta näissä Wi-Fi-tuotteissa ei tarvii mitään tukiasemia, mutta siinä on ne rajoitukset, että on viiveitä tuommoisessa laitteiden välissä ohjauksessa.